Moikka moi, Vevo tässä. Haluan tänään näyttää yhden siistin tekniikan gimpistä, millä saat korostettua kohdetta ja muutettua taustan sellaiseksi, että se ei pistä silmään, mutta toisaalta ehkä hyvin mielenkiintoisen näköiseksi. Nimittäin miten pystyn laittamaan taustan blokkimaiseksi ja tällä tavalla laittamaan kohteen erittäin keskiöön. Tässä käymme läpi muutamia perusasioita ensin, jotka tarvitsee osata, jotta pääsemme tähän pisteeseen, mutta lähdetään tutustumaan tähän prosessiin, se on varsin hauska, enkä usko, että kadut sen opettelemista. Ensimmäinen vaihe on itse asiassa jo tehty. Valitse se kohde, minkä haluat säilyttää kuvasta terävänä. Tässä olen valinnut tämän naishahmon. Tämän jälkeen teemme seuraavat askeleet. Täältä sivusta etsi nämä tasot palettisi ja sieltä tuo taso, missä kyseinen kuva on. Napsauta sitä hiiren kakkospainikkeella ja kahdenna se. Kahdentamisella eli duplikoinnilla teemme siis kaksi versiota tästä tasosta. Pilotamme toistaiseksi tämän alimmaisen painamalla silmän kuvaa siitä. Tämän jälkeen poimimme tämän päällimmäisen, lisäämme sinne maskin. Maski lisätään sitä varten, että voisimme tästä päällimmäistä poistaa tuon taustan, mistä emme nyt pidä. Valitsen tätä varten taso, sen jälkeen maski ja lisää tasomaski. Tasomaskin valinnaksi otan valinta, jolloin tasomaski tehdään sillä perusteella, mitä kuvasta on jo valittu. Olemme jo tehneet valinnan, joten käytämme sitä. Komennan sitten lisää ja näin olemme saaneet kohteen tällä tavalla eristettyä taustasta. Tuolla taustallahan näkyy jo pieniä blokkeja, mutta nuo tietysti ovat vain merkki läpinäkyvyydestä, eikä se vielä mitä haluamme tehdä. Sitten varsinaiseen asiaan. Napsautan silmänkuvan takaisin tähän alempaan tasoon saadakseni sen jälleen näkyville, ja sitten napsautan myös itse tasoa, että se on valittu. Tämän lisäksi poistamme valinnan, mikäli sellainen vielä on, valitse ja ei mitään komennolla, koska haluamme, että koko alue käsitellään seuraavana. Lisäämme tänne nyt yhden toiminnon, mitä luulen, että moni ei ole edes kokeillut. Suodattimista suuntaamme kohtaan sumenna, ja täältä valikoimme yhden hyvin mielenkiintoisen suodattimen, nimittäin pikselöi. Pikselöissuodatin pikselöi kyseisen tason. Ja tässä näemme jo jonkinnäköisen efektin. Tässä vaiheessa tämä ei vielä näytä kauhean hyvältä. Mutta mitä meidän pitää hienosäätää on kasvattaa block width ja block height -kenttiä. Ne ovat oletuksena lukittu, joten sinun ei tarvitse kuin kasvattaa yhtä, ja tämä pikselöinti kasvaa, ja pystyt tällä tavalla helposti hakemaan tänne sopivanlaista väriä tuohon taustaan. Ja huomaat, että efekti voi olla erittäinkin toimiva, jopa uskottavan näköinen. Hae sopiva pikselöintimäärä, ja saat kohteesi eroamaan taustasta tyylikkäästi. Mikäli haluat kikkailla tämän kanssa, tämä size ratio on myös hauska asiatus, mitä muuttaa. Sen avulla nimittäin pystyt lisätä tänne blokkiesi väliin valkoista ja pystyt tällä tavalla tuoda erityisen uniikin näköisen taustan mille tahansa kuvalle. Kun olet tyytyväinen optioihisi, hyväksy tämä OK:lla ja tuo tausta käsitellään ja suennetaan tällä tavalla. Ja nyt kohteemme on erityisen mielenkiintoisella tavalla irrotettu taustastaan. Eli ensimmäisessä vaiheessa valitse kohde, kopioi tai duplikoi se omaksi tasokseen ja poista sieltä tausta. Sen jälkeen palaa tänne taustatasolle ja käytämme sinne siis suodattimet ja sumenna kategoriasta löytyvää pikselöissuodatusta. Tällä saat mielenkiintoisemmin jäljen kuin pelkällä taustan sumentamisella. Eikö se ollut kohtuullisen siisti? Tämä on erityisen kiva tekniikka, kun teet kuvia sosiaaliseen mediaan. Sosiaalisessa mediassa, kun selaillaan sisältöä, semmoinen kuva, mikä pistää silmään, on sellainen, mitä katsotaan pidempään ja todellisemmin klikataan esimerkiksi. Ja tämä tekniikka luo juuri semmoisia kuvia, missä se oleellinen kohde saadaan tuotua etualalle ja pistämään silmään ja erottumaan. Mikäli haluat, tekniikka kuitenkaan ei ole vielä ohi. Voimme nimittäin jatkaa sen muokkaamista muutamalla aika mielenkiintoisella vaihtoehdolla. Nämä tasot ovat nimittäin edelleenkin vielä erillisiä. Ja jos poimin vaikka tämän taustatason täältä, ellei se ole valittuna, ja menen värit-valikkoon, voimme hienosäätää sen väriä. Esimerkiksi otan täältä nyt yksinkertaisesti vaikkapa tuon kirkkaus- ja kontrastikohdan, ja sen jälkeen tiputan taustan kirkkautta tai kasvatan sitä, riippuen mihin suuntaan haluan tätä efektiä viedä. Esimerkiksi korkeammalla kirkkaudella voisin nyt luoda tänne taustan, mikä on sanalla sanoen enemmän tausta ja häviää tuonne taustalle. Voi totta kai muokata taustaa myös värihienosäätöjä käyttämällä ja tekemällä sinne erilaisia muita efektejä, mutta tällainen blokki taustassa kirkkauden, kontrasti ja värien hienosäätö tuottaa erityisen mielenkiintoisia lopputuloksia. Mikäli haluat muokata tätä päällä olevaa hahmoa, voit tietysti poimia myös sen tason, että et poimi maskia, vaan nimenomaan tämä taso, ja käyttää siihen suodatuksia. Esimerkiksi näissähän on monesti hyvä vaikkapa kirkkautta ja kontrastia tai muita asetuksia käydä säätämässä. Tässä esimerkiksi
voisin joko kasvattaa kontrasteja tai sitten madaltaa niitä, mikäli haluaisin hahmon vähän häviävän tuonne taustaansa. Hyväksyn OK:lla, kun olen tyytyväinen tekeminen hienosäätöihin. Tämä on hyvä esimerkki tekniikasta, mikä ei lopulta ole kauhean vaikea tehdä, mutta mikä tuottaa hyvännäköistä jälkeä suht pienellä työllä. Jos haluat tehdä jotain muuta, mikä ei ole kauhean vaikeaa, kannattaa käydä tilaamassa tämä kanava. Sillä tavalla nimittäin saat uutta digiosaamista joka ikinen päivä tuonne omaan syötteeseesi. Eli käypä etsimässä tilausnappia, paina se sitä. Kannattaa myös jakaa tämä video eteenpäin kavereille, jos luulet, että joku muukin voisi hyötyä tästä. Ja tietysti tykätä tästä videosta. Joka ikinen tykkäys tuottaa kanavalleni lisää tietysti näkyvyyttä, mutta opetat myös itse omalle somen algoritmeillesi, että sinulle kannattaisi tämän tapaisia videoita näyttää, jolloin somesyötteestäsi tulee hyödyllisempi. Mutta toivottavasti tästä oli hyötyä. Me voimme kiittää ja kuittaa.